paljastit itsestäsi jotain, mitä ehkä et halunnutkaan. Ei se kyllä edes ole, mutta piti vastata jotain. Jatketaan. Guilty pleasure. Joo, vähän semmonen. Käy ja sitten oot sä valmis, jos mä alan lukemaan täältä kysymyksiä. Yes, let's do this. Parasta Korsossa? Kaikki. Kenet helmareista ottaisit mukaan autiolle saarelle? Uudistaa. Tuija! Kuinka paljon jännität ennen matsia? En kovinkaan paljon. Kun maustat ruokaa, niin chili vai pippuri? Pippuri. Paikka, johon haluaisit matkustaa tai jossa haluaisit vierailla? Korso. Ennätyksesi seiväs hypyssä? 353. Sohva ja leffa vai iltakavereiden kanssa ulkona? Sohva ja leffa. Louvre vai Eiffeltorni? Louvre. Patonkia vai croissantti? Patonki. Ikimuistoisin voitto maajoukkueessa? Apua! EM-kisojen kotipeliin avausvoitto. Minkä alan erikoislääkäriksi haluaisit erikoistua? Urheilulääkäri. Yksi asia, jonka tahtoisit kokea elämäsi aikana? Joku maailman ympäri matka. Askel vai vartaloharhautus? Vartalo. Kahvi vai tee? Tee. Lempibändi tai artisti? Backstreet Boys. Ei se kyllä edes ole, mutta piti vastata jotain. Paljastit itsestäsi jotain, mitä ehkä et halunnutkaan. Se tuli vaan ekana mieleen. En mä edes tiedä, mistä se tuli. Jatketaan. Mikä fiilis palata pitkästä aikaa yhteen treenaamaan? Mikä sai sinut aloittamaan futiksen? Kaverit. Suosikki TV-sarjasi? Tempparit. No, kyllä mä oon sitä kattonut. Guilty pleasure. Joo, vähän semmonen. Si asia, jonka olet oppinut vanhemmiltasi? Työnteko. Lempihedelmä? Persikka. Mitä maata vastaan on haastavinta pelata? Espanja. Mikä on paras vitsi, minkä tiedät? Kaksi mummoa meni mustikkaan, toinen ei mahtunut. Onks helmareissa tää kaksi mummoa meni mustikkaan, toinen ei mahtunut, niin joku niinku yleinen vitsi, koska mä oon kuullut tän aikaisemminkin tästä. Ei siis, mä oon joskus ihan lapsena kuullut tän mun serkulta, että tää tuli vaan niinku, en tiedä mistä tuli. Lapsuuden idoli. Anne Mäkinen. Montaako kieltä puhut? 5 tai 6. Mikä on sun lempi emoji? Persikka. Well done. Kuin monta sä sait 25 oi yes. Vastausta. Mitkä fiilikset sulla on tän challengen jälkeen? No, jos olisi enemmän aikaa vastata noihin, niin olisin saattanut muuttaa muutamaa vastausta.